No niin, tässä on nyt Brut IPA Säkistoonilta taas. Tällä kertaa Citra Nova. Olisiko nyt niin, että nämä nimet viittaa humalaan, mitä on käytetty? Samat vätinät, 6,5, 21, 500. Ehkä vielä tuommoinen vaaleampi väri kuin siinä edellisessä, jonka nimeä en enää muista. Hyvin kirkas, vaahtoava. Nenä ehkä vähän tukos, mutta sanoisin, että miedompi aromi, mutta semmoinen perushumala silti hyvä. Ehkä vähän maltillisempi humala, rentouttava. Oikein hyvä tääkin, 4/5.